Arvoisa yleisö, tervetuloa Särkänniemen delfinaarioon. Minun nimeni on Noora ja täällä tänään kanssani delfiineitä ovat kouluttamassa Kirsi, Kai ja Petri. Päätähdet löytyvät tietenkin tuolta altaasta ja aloitetaan ne sitten tuolta Kain edestä, mistä löytyy vanhin urosdelfiineestämme Delfi. Ikää 32 vuotta ja se on molempien täällä syntyneiden poikien ylpeä isä. Delfi pitää paljon voimaa vaativista tehtävistä. Se esittäytyy nyt omalla pallon palautustyylillään. Ja sitten hypätään tänne Kirsin eteen, mistä löytyy 33-vuotias Näsi. Se on helppo tunnistaa sen oikeassa kyljessä sijaitsevasta tummasta syntymämerkistä ja se pitää paljon näppäryyttä ja taitoa vaativista tehtävistä. Se esittäytyy nyt sulosti ääntelemällä. Ja sitten hypätään Petrin eteen, mistä löytyy 15-vuotias Evertti ja 18-vuotias Leevi. Ne ovat delfiiniperinteemme nuoremmat jäsenet. Ja Leevin tunnistaa siitä, että se on delfiineistämme pisin. Pituutta koneella pojalla on lähemmäs 3 metriä. Leevi esittäytyy nyt puhaltelemalla ilmakuplia hengitysaukosta. Sehän on se paikka, mistä tuo äsken Näsin esittelemä ääni oikein tulee. Pikkuveli Evertti lähti omiin leikkeihin tuonne kotialtaan puolelle. Delfiinithän eivät suinkaan juo tuota ympäröivää merivettä, vaan saavat kaiken tarvitsemansa nesteen syömästään kalasta. Kalaa kuluukin 4–8 kiloa päivässä aina delfiiniä kohden. Mitä sitten tapahtuu, jos merivettä sattuu suuhun menemään? Sen teille paljastaa nyt Näsi naisellisella sylieskeluinnillaan. Delfiinien uinnin moottorina toimii pyrstö. Siinä ei ole lainkaan luita, vaan se koostuu lustosta ja sidekudoksesta. Voimaa sille antavat pitkät vahvat selkälihakset. Tässä sitten Leevin pyrstöä hieman tarkemmin. Delfiinit käyttävät rikasta kommunikaatiokieltä. Niillä on monia eri viehellisiä naksahdussarjoja kommunikoidessaan keskenään. Nämä meidän kaverukset on tosiaan opetettu ääntelemään myös tässä veden pinnan yläpuolella ja näiden pitäisikin kuulua aivan sinne takariveihin saakka.
Jos pyrstö toimii uinnin moottorina, niin nuo kylkieväthän sitten ohjailevat ja pysäyttelevät sitä. Niissä on löydettävissä samankaltaiset luut kuin meillä ihmisellä on kädessä. Ja kuten näkyy, niin niitä voi myös käyttää samoin tavoin yleisön tervehtimiseen. Pallot ovat delfiiniemme lempileluja. Seuraavaksi Näsi pääseekin näyttämään teille omia korintekotaitojaan. Ja heti perään sitten Leevin pallonpalautustyyliä. Siirrytään sitten katoista roikkuviin palloihin. Tässä Näsin oma pallohyppy. Ja sitten vannehyppytehtävien pariin. Niiden harjoittelu on ollut ranteen ollessa vedessä ja delfiinien uidessa läpi. Pikkuhiljaa on niitä nostettu korkeammalle ja nyt tässä niitä on jo 4. Sen teille esittelee Leevi. Vieläkin vanteiden maailmassa tällä kertaa yhteisvannehyppytehtävän merkeissä. Vanteet heitetään tuonne veden pinnalla ja delfiinien olisi tarkoitus samanaikaisesti niiden läpi hypätä.